Moi. Tämä tässä on eduskunnan oikeusasiamiehen kertomus vuodelta 2022. Sivulla 264 oikeusasiamies ottaa kantaa lasten oikeuteen käyttää matkapuhelinta iltapäiväkerhossa. Täällä todetaan, että kännyköiden käyttökielto iltapäivätoiminnassa on ongelmallista perustuslaissa säädetyn omaisuuden suojan näkökulmasta. Kun mä vien 6-vuotiaan Kerttu lapsenlapseni päiväkotiin, niin sielläkin häntä on kielletty ja muita lapsia käyttämästä kuraisia saappaita sisällä. Onkohan sekin ongelmallista lasten omaisuuden suojan kannalta? Venäjän urhoollinen ja suuremmoinen armeija onnistui surmaamaan noin 50 siviiliä Harkovan alueella, jotka olivat kokoontuneet hautajaisiin. Pitäisikö nyt Vladimir Putinia onnitella tästä hienosta sotilaallisesta saavutuksesta? Ei siis unohdeta Ukrainaa. Varsinaisesti ajattelin puhua sisäisestä turvallisuudesta. Moni, myös minä, järkyttyi, kun noin viikko sitten Helsingin Sanomat tiesi kertoa, että Irakissa vaimonsa murhaan syyllistynyt murhamies oli saanut turvapaikan Suomesta ja eli tälläkin hetkellä vapaana miehenä Vantaalla täällä Suomessa. Vuonna 2015 tämä irakilainen sai Suomesta turvapaikan, vaikka 1. Hän tuhosi sormenpäänsä niin, että häneltä ei voi tuottaa sormenjälkiä. 2. Hänen tarinansa oli epäuskottava ja rakoili, ja hän tarjosi uusia valheita tarinansa täydentämiseksi. 3. Hänen paperinsa, henkilöllisyyspaperinsa eli henkilöllisyys, osoittautuivat väärennöksiksi. Ja 4. Kun kielitesti herätti epäilyjä, hän ei suostunut uuteen kielitestiin. Tästä huolimatta tämä mies sai turvapaikan Suomesta. Sitten Suomen turvapaikkapolitiikkaa syytetään liian kireäksi. Ja tässä ratkaisu perustui Maahanmuuttoviraston mukaan siihen kapeaan liikkumatilaan, joka Maahanmuuttovirastolla oli tätä asiaa harkittaessa, koska taustalla oli korkeimman hallinto-oikeuden tekemät linjaukset. Uusi hallitus on kiristämässä Suomen turvapaikkapolitiikkaa. Ja se on aivan oikein, kuin sillä tarkoitetaan esimerkiksi tämän kaltaisten ongelmien ja porsaanreikien korjaamista, kun sillä tarkoitetaan sen porsaanreijan korjaamista, että tätä murhamiestä, joka on Norjan kansalainen, ei voi tällä hetkellä luovuttaa Suomesta edes Norjaan kärsimään rangaistusta. Suomessa on aiheellisesti herättänyt huolta ruotsalaisten väkivaltaisten jengien rantautuminen Suomeen huumausainekaupan merkeissä. Poliisi on toiminut hienosti. En väheksy niitä niin sanottuja pehmeitä toimia, joilla Suomessa pyritään ennalta estämään tätä katu- ja jengirikollisuutta, jotta emme sitten päätyisi niin kauheeseen tilanteeseen, mikä on Ruotsissa murhineen ja pommeineen. Mutta samalla haluan sanoa, että olen hyvin iloinen siitä, että nyt maassa on hallitus, joka sen lisäksi, että se antaa poliisille lisää rahaa, antaa poliisille kaikki ne toimivaltuudet, joita tällaisessa eurooppalaisessa oikeusvaltiossa voidaan poliisille ja muille lainvalvontaviranomaisille antaa. Siis tämä hallitus on vahvistamassa poliisin toimintavaltuuksia lainvalvonnassa ja rikostorjunnassa. Esimerkiksi laittoman aseen hallussapidosta rangaistuksia kovennetaan
poliisin ja muiden viranomaisten välistä tiedonvälitystä vahvistetaan ja poliisin mahdollisuuksia käyttää tiettyjä pakkokeinoja lisätään. Mä tiedän, että osa teistä kokee, että nyt isoveli valvoo poliisivaltiota, ajetaan tähän maahan, mutta siitä ei ole kyse. Kerron esimerkin nykytilanteesta, joka vaatii korjausta. Jos meiltä löytyy Kaisaniemen puistosta Helsingistä murhattu ja raiskattu 17-vuotias tyttö, ja sieltä rikospaikalta, vaikkapa viinapullosta, saadaan sormenjäljet. Poliisi saa katsoa omista vanhoista rekistereistään, löytyykö sormenjäljille haltijaa, joka tietysti auttaisi rikoksen selvittämisessä. Se ei tietysti ole mikään näyttö siitä, että tämä henkilö olisi tuon kauhistuttavan rikoksen tehnyt. Mutta ellei poliisin vanhoista rekistereistä sormenjälkiä löydy, niin poliisi ei tänä päivänä voi katsoa ulkomaalaisten rekisteristä eikä niin sanotusta passirekisteristä, josko löydetyille sormenjäljille löytyisi haltija. Siis ei voi, vaikka se auttaisi tämän karmivan rikoksen selvittämisessä. Nyt uusi hallitus tulee muuttamaan lakia niin, että voidaan ainakin törkeimpien rikosten kohdalla katsoa sormenjälkihaltija, josko löytyisi myös passirekisteristä tai ulkomaalaisten rekisteristä. No tätäkin nyt kauhistellaan. Muun muassa Helsingin Sanomat 28.9. pääkirjoituksessaan piti ongelmallisena sitä, että se, niin kuin kirjoitti, poliisin pyrkimys päästä passirekisterin sormenjälkiin on kuitenkin ongelmallinen. Ja Hesari pitää ymmärtääkseni ongelmaisena juuri sitä, että kun ne sormenjäljet on kerätty passia varten, niin niitä käytettäisikin rikostorjuntaan. Mikäs ongelma se on? En ymmärrä. No Hesarin mielestä ongelma on se, että kuka tahansa, jonka sormenjäljet löytyy rikospaikalta, voi tätä kautta joutua niin kuin tekemisiin poliisin kanssa. No mikäs ongelma se sitten on? Mä ymmärrän, että näitä isoveli valvoo varoituksia esitellään, mutta jos puhutaan törkeistä rikoksista, ei pelkästään murhasta, raiskauksesta, vaan vaikkapa ryöstöstä tai lapsen törkeästä seksuaalisesta hyväksikäytöstä, niin en ollenkaan näe, mikä ongelma on siinä, että rikospaikalta löydettyjä sormenjälkiä ja niiden haltijaa etsitään myös esimerkiksi ulkomaalaisten rekisteristä tai passirekisteristä. Kun poliisille annetaan lisää toimivaltuuksia, niin osa niin sanotuista ihmisoikeusjuristeista nostaa varoittavan sormensa ja sanoo, että nyt on muodostumassa uhka ihmisten perus- ja ihmisoikeuksille. Minun mielestäni tässä on se ongelma, että myös turvallisuus on ihmisten perusoikeus. Ja mielestäni osa näistä niin sanotuista ihmisoikeusjuristeista katsoo näitä tilanteita liikaa, joskus vain näiden vangittujen, pidätettyjen, syytettyjen, vankilassa olevien rosvojen kannalta, eikä katso tavallisten ihmisten turvallisuuden kannalta. Siksi olenkin joskus kutsunut näitä niin sanottuja ihmisoikeusjuristeja konnanoikeusjuristeiksi. Ja niinpä tässä tuoreessa oikeusasiamiehen kertomuksessakin vankien osalta. No nyt loppuu aika kesken. Mä palaan tähän ensi kerralla. Moikka! No niin. Nyt laitetaan tähän sen nimi. Saanko mä istua siihen sun paikkaan? Kiitos. Mä annan sulle tähän omistuskirjoitukseen. Ja ajattelin, sä sait sekä alennusta, ainakin äsken suomalaisessa kirjakaupassa maksoi muistaakseni 33 euroa, niin sait sekä alennusta että omistuskirjoituksen. Loistavaa. Ja 60, eikö niin, ja 23. Ja mikä sun nimi on?